Hyvää päivää. Olen Antti Virrankoski eduskunnan kirjastosta. Tänään katsomme, kuinka löydämme tietokannastamme Urho Kekkosen väitöskirjan. Tietokantammehan löytyy googlettamalla eduskunnan kirjasto. Ja sitten täällä tietokannassa kirjoitamme ensinnäkin Urho Kekkosen nimen tähän hakuikkunaan. Enteriä painamalla suoritamme haun. 291 tulosta saamme ja ne on tähän vasemmalle jaoteltu erilaisten kategorioiden mukaan. Ja aineistotyyppi luokan alta löytyy opinnäytteet, 9 kappaletta, joiden sisällä myöskin nämä väitöskirjat löytyvät. Ja sitten näistä 9 opinnäytteestä tekijän mukaan edelleenkin jaoteltuna löydämme Urho Kekkosen nimen. Hän on yhden opinnäytteen kirjoittanut ja tämä on nimenomaan tämä väitöskirja nimeltään Kunnallinen vaalioikeus Suomen lain mukaan vuodelta 1936, joka tietokannan mukaan on myöskin saatavana ja lainattavissa eduskunnan kirjastosta. Tervetuloa!